Hei, tässä webinaarissa Stefan Miller näyttää, että saattaa olla ongelma siinä, että miksi Node ei ole tullut. Eli kirjaudu tänne Connect-appiin omalle sivuille, omilla sähköpostitunnuksilla ja salasanoille, eli Connect United. Ja sitten mene tuohon vasempaan reunaan ja klikkaa tästä ukkelin kuvasta. Ja sitten sä näet siinä My Account, klikkaa siitä. Ja sitten Linked Accounts, niin klikkaa siitä. Ja jos tuo ei näy, Connected Account, jos screen ei näy tässä liitettynä, niin se näkyy tuolla toisella puolella, vasemmalla puolella. Se näkyy siinä ja sitten siinä lukee, että Link Accounts, niin klikkaa siitä. Tämä voi olla yksi tärkeimmistä syistä, miksi sinun Node ei ole tullut. Siellä voi olla muutama muukin syy, jos tämä on kunnossa, mutta ne fiksaa niitä. Ja joka ikinen päivä ne lähettää näitä Nodeja tulemaan. Joten suosittelen, että menet tarkistamaan, jos et ole saanut Nodea, että onko sinun Green appi linkattu, eli yhdistetty tähän Connectiin. Ja jos ei se ole, niin tee se. Ja näitä Nodeja nyt tulee ja pian kaikilla pitäisi olla nämä, niin tsemppiä sulle. Moi!